PowerPay-raporttien julkaisu Azure DevOpsilla, eli tietyllä tavalla jatkoa siihen, mitä oli joku viikko sitten niiden niin kuin Analysis Services-mallin ja tabula, niin kuin Analysis Services-mallin ja tietokannan julkaisulle, niin nyt sitten se raporttipää, että mitä me sille saadaan aikaiseksi ja miten sen julkaisun pitäisi tapahtua käyttäen, jos halutaan säilyä DevOpsissa niitä datoja, ja niin lähdetään katsomaan. Eli on olemassa tämmöinen laajennus, joka on kyllä yksityishenkilön tekemä, mutta auttaa meitä tässä vekottimessa aika hyvin. Eli integraatio Azure DevOpsiin sekä serveriin että serviceen, jolla me päästään, niin kuin, meidän ei tarvitse itse PowerShellillä tehdä komentoja sinne vasten sitä PowerPayn apia, vaan käytännössä installoidaan tämä, niin suurin osa niistä yleisimmistä, eli raportin julkaisu, työtilan luvittaminen, datastin päivittäminen, työtilan luonti ja poisto-operaatiot, niin löytyy suoraan. Tietenkin jos jotain semmoista, joka ei löydy, niin sitten aina PowerPayn PowerShell API on varmaan se vaihtoehto yksi, millä lähdetään liikenteeseen. No mulla on täällä kitti-klooni, eli täällä on joukko raportteja, ja nyt mä otan tästä niin kuin raportista kopion, ja laitan tämän niin itse asiassa sillä työtilassa oli tommonen, niin laitan tämän tänne uuden raportin, joka on nelonen, eli nyt tässä on muutama uusi raportti, ja sitten mulla on täällä työtila, jossa on tällä hetkellä kolme raporttia, tämmöinen Build Demo-niminen työtila. Ja nyt idea on se, että kehittäjä on omalla koneellaan rakentanut uuden raportin, ja tämä pitäisi jotenkin määrämuotoisesti saada julkaistua tuonne palveluun. Niin mitä se kehittäjä ensiksi tekee, niin se lisää nämä tiedostot versiohallintaa, eli nyt kun se ottaa Git-statuksen, niin sen pitäisi kertoa, että tuolla on pari uutta tiedostoa, sitten se lisää ne tiedostot sinne versiohallintaan, ja sitten se kommitoi, tekee niistä paketin, että ne voidaan kommitoida sinne itse palvelimelle, niin uusia raportteja. Ja sitten toivotaan, että pussi menee läpi, niin se meni sinne palvelimelle, jolloin nyt täällä version hallinnassa, niin jos katsotaan tiedostoja, niin kaiken jäljen mukaan pitäisi olla täällä kansiossa pari uutta failia, ja nämä on ne, mitä sinne pitäisi julkaista sinne työtilaan, niin näitä varten on tehty semmoinen pipeline, build pipeline, joka lähtee aina liikenteeseen, kun master haaraan lähetetään uusia raportteja, jolloin oikeassa elämässä me tehtäisiin työskentely, niin kuin tänään käytiin täällä asiakkaalla läpi, niin tämmöiseen johonkin kehityshaaraan, ja sitten se pull requestilla joinattaisiin tuohon master haaraan, mutta nyt mä kommitoin suoraan master haaraan sen takia, että demo on hieman nopeampi, niin silloin kun master haaraan tulee tavaraa, niin täällä on nämä tutut buildit, mitä meillä oli viime kerrallakin, ja nyt täällä on tämmöinen uusi, joka on mikä tämä on tämä, PowerPay-raportteja varten oleva buildi, ja tämän laittaisi pari miinusta tuohon noin, niin tämän uusin bildi on tämä uusia raportteja, jonka äsken tänne lähetin, ja se on master haaraan mennyt, ja se oli 13.04. Jos käydään katsomassa, että mitä tämä bildi pitää sisällään, niin se bildi pitää sisällään, nyt kun kyse on PowerPay-dokumenteista, niin se ei rakennella
kasvattaja, että mitäs raportteja siellä on tai kansiorakenteista, ja niin ottaa kaikki PPIX-tiedostot ja lataa ne siihen artifaktiin, joka sitten julkaistaan, eli siihen möykkyyn, josta ne sitten seuraavassa vaiheessa julkaistaan. Mulla oli, tämä on ehkä semmoinen kysymys niin kuin osallistujille, että jos joku keksii, niin sanotusti tarvetta moiselle olisi, niin nämä raportit oli kaikki PPIX-tiedostoja. Eli sehän ei noille niin kuin Live Connection -raporteille ole ongelma, mutta nämä on import-moodin raportteja, niin nämä sisältää sen datan, mikä siinä raportilla on. Ja me ehkä haluttaisiin tallentaa ne näissä Power BI Template-formaatissa nämä raportit, mutta ja tavallaan saada niin kuin se version hallintaan, koska sen pitäisi olla paljon pienempi tiedosto, ja sitten tavallaan julkaisuvaiheessa muuttaa se niin kuin Power BI-tiedostoksi, eli varsinaiseksi raportiksi, mutta niin sanotusti meikäläisen taidolla tämä ei onnistu, enkä mun mennä olla tietoinen, että semmoista rajapintaa olisi olemassa, että se ei niin kuin muuten kuin Power BI desktopin käynnistämällä ja tallentamalla uudelleen, niin sitä ei saa tehtyä, niin jos joku niin sanotusti tämmöisen keksii, niin haluaisin, että tulisit esittämään sen tänne kahvihetkeen. Mutta meillä oli siis nämä PPIX-tiedostoja, koska se on se tapa, miten tämä integraatio nyt toimii. Ja ne on laitettu sinne DevOpsiin. Ne siis löytynyt, kommitoitiin sisään. Buildi lähti automaattisesti käyntiin. Buildin rakenne, jos katsotaan täältä, että mitä se tekee, niin se buildi tosiaan, buildi on vahva sana. Se kopioi PPIX-tiedostot tuohon artifact-kansioon ja sitten julkaisee sen artifaktin palvelimelle. Eli tavallaan kerää ne kaikki meidän rapsat mitä meillä on, niin meille valmiiksi. Ja sitten siitä, kun syntyy artifakti, niin se julkaistaan tällä release pipelinella. Ja täällä on nyt tämmöinen uusi Power BI, Deploy Power BI Reports Pipeline, jos käydään katsomassa, että mitä se on syönyt, niin se ottaa tosiaan sen möykyn, joka äsken luotiin, niin sen inputtina, ja sitten se tekee hyvin yksinkertaisen deployment pipelinein, jossa on käytännössä yksi taski, joka on se Power BI -julkaisu. Mitä tämä Power BI -julkaisu tekee, niin se lähettää tämän raportin palvelimelle, sä kerrot sille, että mihinkä workspaceen ja mitä tiedostoja sinne laitetaan. Ja tuonne voi laittaa tähden, että julkaise kaikki failit, mitä tässä tavallaan artifaktissa tuossa kansiossa PPIX-tiedostoja oli. Ja tosiaan tämä on nyt se komponentti, jonka pystyy lataamaan sieltä niin Visual Studio Marketplaceista itselleen. Sillä se käyttää joko tämmöistä Service Principal Namea, tai se käyttää tavallista käyttäjää. Niin service, jos tuosta painaa manake, niin aukeaa tämä niin kuin service connectionien hallintaikkuna. Ja on siis kaksi vaihtoehtoa. Että joko näin, että sulla on tietty käyttäjätunnus, joka vaan niin kuin Azure AD:hen niin kuin luodaan, ja sen salasana, ja sä julkaiset sillä. Silloin tämä vaatii Power BI Pro-lisenssin, eli sitten tälle käyttäjälle pitää allokoida Power BI Pro-lisenssi, koska se ei muuten pääse niihin työtiloihin käsiksi, minne se julkaisu laitetaan, tai ne julkaistavat artifaktit laitetaan. Ja silloin toinen vaihtoehto on käyttää service-useria, ja silloin se on tavallaan tämmöinen service-prinsipaali, joka on luotu tuonne Azure AD:hen, ja silloin tämä, koska on konetunnus, niin ei vaadi Power BI Pro-tilausta. Eli tämän kautta julkaiseminen on taas maksutonta. Ja nyt jos me käynnistetään se release pipeline, eli mennään tänne ja otetaan toi ja luodaan uusi release ja niin otetaan se siitä uusimmasta versiosta ja julkaistaan, niin nyt tämän pitäisi lähteä tavallaan keräämään se artifakti, no niin kuin mä laitan sen manuaaliksi, niin ei vielä lähtenyt, mutta painan tuosta deploy, niin sen jälkeen se sanoo, että nyt siellä on 8, ja ollaan 9 laittamassa, hyväksytään se, niin nyt mitä tapahtuu siellä agentilla, niin se kerää ne artifaktit tässä,
eli nämä kaikki 4 raporttia, ja sitten se julkaisee ne 4 raporttia, eli tämä oli se vaihe, johon käytettiin nyt sitä kolmannen osapuolen puolen komponenttia, niin se julkaisee ne niihin työtiloihin, mitä siihen merkattiin sinne demotyötilaan, kaikki ne tähti.ppix-tiedostot. Siellä oli yksi tämmöinen Adventure Works Color Report Demo, niin se on niinku korruptoitunut faili, niin se ei sinne mene. Se niinku tavallaan tämä osaa ohittaa mahdollisesti virhetilanteet, jolloin ne saadaan ne loput julkaistua, vaikka yksi epäonnistuu. Ja nyt sitten kun mennään katsoa täältä Power BI-palvelusta, mulla oli täällä 3, niin nyt kun painan refressiä, niin tänne pitäisi tulla yksi lisää. Eli nyt sinne tavallaan automaattisesti meni uusi raportti. Ja jos katsotaan reportsista, niin se näkyy sielläkin. Ja jos katsotaan dataseteistä, että mitä näiden niin kuin datasettien ominaisuudet on, eli ottaa täältä settings, niin me nähdään, että se on se service-prinsipaali, joka sen raportin on sinne julkaissut. Just ennen tätä settiä katsottiin, että totta tosiaan, että tästä seuraa jotenkin tämmöinen kiusallinen ongelma, että näitä ei voi niin kuin vaihtaa näitä asetuksia, kun tällähän pitäisi joku gateway connection laittaa tai muuta, mutta käytännössä se niin kuin julkaisupipeline voisi tehdä myös nämä muutokset, eli sitten se olisi se PowerShell-skripti, me tehtäisiin custom PowerShell-skripti siihen perään, joka ottaisi yhteyden ja vaihtaisi raporttien connection stringit kohdalleen, ja ehkä tulevaisuudessa, kun Microsoft Igniteissa puhui tämmöisestä deployment pipelineista, niin sitten kun sellainen ominaisuus jossain vaiheessa tulee, niin sitten se todennäköisesti hyödyntää tätä ominaisuutta ja ehkä auttaa niin kuin helpottaa tätä viimeistä vaihetta. No mikä toi service-prinsipaali on, niin se on siis tänne Azure AD:hen luotu tämmöinen app registration toiminnan niin kuin entiteetti, ja sille pitää antaa täältä API permissions kansiosta, niin, tai mikä välilehti, niin välilehdestä nämä Power BI niin kuin oikeudet, että se saa tehdä Power BI toimintoja ja sen apin kommunikoida sen apin kanssa. Sen jälkeen mä oon tämän service principalin lisännyt Azure AD-ryhmään, eli tänne Power BI, tai luonut tämmöisen ryhmän kuin Power BI SPN Group, ja lisännyt sen service principalin tänne. Mä olen myös lisännyt sen userin, joka mulla oli siinä toisena vaihtoehtona tänne, ja itteni tänne, mutta niistä nyt ei tarvitse nyt välittää, vaan se on tämä service principal, joka tänne on lisätty. Ja sen jälkeen viimeisenä temppuna niin tänne työtilan asetuksiin mä olen luvittanut sen ryhmän, jossa se service principali oli, niin admin käyttäjänä. Teknisesti niin tässä voisi olla Power BI SPN, missä se on, Power BI tuossa noin, niin teknisesti se voisi olla myös suoraan se service principali, joka tänne on adminina luvitettu, mutta käytännössä tuon ryhmän kautta niin antaa vähän enemmän ehkä mahdollisuuksia vaihtaa sitä myöhemmin tai hallita useampia service principaleja, niin se on tänne laittu. Se pitää laittaa adminiksi, koska muuten sillä ei ole kaikkia noita oikeuksia tuon rajapinnan yli. Ja näin, kun tavallaan nämä esiehdot täyttyy, niin sitten se pystyy julkaisemaan ne raportit, ja ne on käytettävissä. Ja samalla työkalulla tällä Deployment Pipeline niin voisi päivittää sen datasetin, jos se julkaisun jälkeen haluaa, tai päivittää parametreja siinä datasetissä, mikä voisi olla esimerkiksi testin ja tuotannon tai kehityksen ja testin välissä, niin asioita, joita haluaa tehdä. Hyvä. Eli jos oli muutama viikko sitten, me julkaistiin tietokantaa ja mallia, niin nyt on myöskin raportit saatu samaan, niin käytännössä ehkä semmoinen irtiotto tästä näin, että ollaan kaikki data-ihmiset kovin ehkä laiskoja tämmöisiin niin kuin määrämuotoisiin kehitysprosesseihin, niin työkaluista se ei enää jää kiinni, vaan pikemminkin ehkä se, että jaksaa se aamupäivän nähdä joskus vaivaa, että laittaa sen
laittaa sen kuosiin ja sitten sen jälkeen onkin huomattavan paljon toistettavampia ne suoritukset. Hyvä. Tämmöinen ensi viikolla veikkaan, että tarina jatkuu tästä. Katsotaan, mitä se siellä palvelun puolella menee, mutta ei ole Azure DevOps käytössä, vaan katsotaan servicen puolella, että miten se life cycle menee. Hyvä. Kiitos kaikille. Ei vielä. Julkaiseeko vain Workspacea vai pitää kappia? Antaisi nauhoitus pois päältä. Missä se on? Stop recording.